Ei kun, hyvää huomenta, hyvät kanssaihmiset. Heräsin tuossa noin vähän yli tunti sitten nukuttuani vähän huonosti. Mutta eilen illalla tai iltapäivästä saapui paketti, jota olen odottanut noin kuukauden Kärpestiltä. Eli no, tittelistä päätellen varmaan arvattekin, eli tämmönen paketti tuli. SMY 75 Mini, se ei nyt oikein kunnolla näy tuo teksti, mutta SMY 75 Mini, ja tuossa alla lukee Live Long and Vape On. Tyylikäs paketti, ei mikään hirveä iso. Tää minun käsittääkseni on ihan aito, ainakin mitä lueskelin sieltä. Authentikki. Sitten täällä on takana kaikki merkinnät. Se ei hyväksytty. Ei höyrytä roskiksessa. Ei raskana oleville eikä alle 18-vuotiaille. Sitten on stretch coating. Tuossa pystyy siis raaputtamaan, että näet, onko se aito. No, raaputetaan se. Sieltä löytyy sarjanumero, kyllä, joka vissiin pitäisi. Simeiueko.comista pitäisi vissiin löytyä, että onko se aito. En nyt sitä mene tutkimaan. Mutta mulla ei sen kummasemmin on nyt kameraa, millä kuvata silleen yllätä alaspäin. Mä avaan tämän tässä teille. Ei pehmusta, noin nyt tiiä. Quality check pass 29.11.2016. Pass OK. Tosi pieni SMYn tuo usermanuoli. Sit on ite laite ja USP-piuha. Elikkäs. USP-piuha on tosi jäykkä ja kiinalaismainen, etten sanoisi. Kaikkihan ne varmaan Kiinasta tulee, mutta muuta ei oo. Tää ei aukea muuten mitenkään. Ite laatikko. Ja sen verran täytyy sanoa, että tää ei periaatteessa oo etes unboxaus enää. Että tää avasin jo eilen, koska emännälle ostin lahjaksi tämän. Niin se piti saada suoraan käyttöön, mutta ei tässä ole mitään käytön jälkiä vieläkään. Eikö siis toissapäivänä tuli, anteeksi, perjantai-iltapäivästä. Eli tämän näköinen laitos. Hyvin pikkunen. 510 jousitettu liitin, yhden akun, 75-wattinen TC-modi SMY75. Ensimmäisenä minun ihmetyttää tässä vehkeessä. Niin kuin näette, normaalit kaikki napit löytyy. Säädöt. Tulitusnappi on tosi korkea. Jos katsotte sivusta päin, niin en jättäisi kyllä päälle. Että tää ottaa tosi herkkä, tää on tosi korkea, tää en jätäisi päälle taskuun. Ja yksi mikä on, niin tuo latausliitin on tosi tuota semmonen niinku, se vaan niinku tulee tuohon, että se on, en tiedä uskaltaisinko käyttää. Mut overall tää on tosi siistin näköinen ja tää on tommonen tosi mattapintainen, että mä luulen, että tää kestää. Mutta emäntä luultavasti laittaa tähän kontaktimuovin vielä päälle, että ei lähde kulumaan. No, tää on niinku oikeesti siistin näköinen kampe. Niin akulle ei oo minkäännäköisiä venttejä tässä. Siis noita ilmareikiä, ei mitään ilmanvaihtoa. Eli tää lähtee tästä näinikkäästi yhden tota, yksi 1.8650 akkuun modi. Kyllä nyt on vaikeeta puhua. Mulla on tota akkuhissi siihen tässä.
Täällä muuten itse asiassa näkyy tosi isolla täällä pohjalla. Se ei näy hirveän kunnon, mutta siellä näkyy 18650 merkintä ja plussa ja miinus. Ja laittaa sinne akku. No on tosi jäykkä tämä plussapinni tässä. Ei niinku oikeassa asennossa pitää laittaa. Sinne meni akku. Ja tämä menee molemmin päin, tämä kiinnittää kansi. Mie en tiedä, tuota vaan. Joo. Tää kun toisinpäin vaan ottaa noihin magneetteihin. Eli molemmin puolin on magneetit. Ja tosi näpäkästi ottaa kiinni. Tuossa ylällä näkyy, tuossa jää rako tuohon. Ei nyt sinällä omaa silmää, että tää ei venksla kuitenkaan yhtään tää. Otetaan vaikka 100-wattinen plussa sikelee verrokiksi tuohon viereen, niin kyllä se niinku aika pieni on tää vempele. Tää käynnistyhin näköjään suoraan tuohon. Tää ei varmasti nyt niinku. Eli kolme painallusta vaihtaa tuota moodia. Mulla ei nyt oo siis mitään TC-vehkeitä eli lämpösäätösiä. Mulla ei oo kun tuota. No, siinä on TFV4 kanssa, jossa on lasitippi, ei oo omaa tippisä. Enkä nyt tähän hätään tiedä missä omaa tippisä on. Mut siellä on niinku tosi selkeä näyttö, kun vaan näkyisi niinku yhtään mitään. Kyllä se vähän yrittää. Mut wattit, voltit, ohmit, sitten näkyy variable wattage moodissa ja akku on tuo viimeinen allalla. Ja se on taittaa viisi palkkia, siis taittaa olla siinä akku sydämissä, että. Eli 50 wattia niin kuin näytin. Ja tässä on se uusi. Mie en tiedä milloin ne T8-koilit on tullut tähän TFV4, mutta eilen laitoin siihen tämmösen. Itse asiassa toissa iltana jo laitoin siihen tähän semmosen niin kuin näkyy on reijät. Eli sieltä näkyy ne 4 koilia. Nyt vasta alkaa niin kuin maistumaan tuo ato jollekin, että eilen se maistui vielä minusta tosi tosi pumpulimaiselta. Vaikka kostuttelisin kyllä toisessa iltana ihan varmasti hyvin, laittan 60 wattia. Hyvin tämä jaksaa puskea, eli kakkapäkälle akku 1, mitä on käytetty ehkä nyt 4 sykliä, johon on vaihtanut nuo wrapit, niin on laittanut tähän. Ja toissa iltana tuli ladattua täytteen. Yksi palkki on vasta mennyt, mutta tai niin kuin äsken näkyy, että ei yhtään palkkia, mutta nyt meni näköjään yksi palkki. Tätä on jonkun verran ajeltu. Hyvät ja huonot puolet. Pieni. Siis hyvänä puolena pieni. Tämä on kuin mikä. No, nätin näköinen. Minusta ainakin hyvän näköinen ja tämän kanssa hyvän näköinen kombo. Tai luultavasti jonkun pienemmän kanssa olisi vielä paremman näköinen jonkun steel tankin, mutta
Ja sitten tota, no hirveän herkästi ottaa, kun painaa näitä säätönappeja. Niin kuin, mä en tiedä, saisinko me näytettyä sen niin kuin järkevästi. Jos se niin kuin haluaisi tarkentaa siihen. Jos painaa pikkusenkin, niin se menee niin kuin tuolle. Tosi nopeasti. Mut sitten kun painaa tälleen nopeasti, niin kyllä saa sen säädettyä niin kuin ihan suht hyvin. Tää puskee yllättävän kovasti, vaikka tuota, on vain yhden akun modi ja tosiaan käytetty akku on nytten, niin tää tilata uusia akkuja tuossa kuhan. Ja sitten tosiaan huonot puolet, tänne molemmin puolin tätä akkua täällä on jääpi nuo pienet raot ja sekä tankin alle jää myös semmonen rako, mistä näkee läpi, että se ei tule flätiksi tuohon alas asti. Ainakaan TFE4, nyt ei pahemmin muuta ole testata. Semmonen vempele se. Emäntä ainakin on tykännyt, emänelle tilasin, itse en näitä yksiakkusia enää etes niinku harkihekkaan, paitsi meksuja mahdollisesti. Oikeastaan en ole muuta nyt pahemmin käyttänytkään kuin tätä kompoa itse. Tämä ei tule mökillä pahemmin edes normaalia niin kuin atomisaattoreita käytetty, tullaan vaan tota pelkkiä dripperiä nyt käytettyä mökillä ollessaan. Mut tosiaan semmonen vempele ja hintaiseksi sen hyvä, että 20€ noin, vähän yli 20€ makso posteinen Kärpestiltä ja siihen hintaan, niin kyllä ajaa asiassa. Tää ei siinä sen kummosempaa. Seuraaviin videoihin ja muuten. Ja sieltä alalta löytyy sosiaalinen media, Twitter, Instagram, Facebook, sähköposti. Saa käydä laittamassa viestiä. Ja. No, mitäpäs muuta tässä tuota. Tilausnappi tulee tälle puolelle leijumaan tänne ja tänne tulee edellinen vapereviikka ja niin edespäin, niin kun pysytään yhteyksissä ja morjens.